No niin, tervetuloa kaikille, se olisi Temetsu täällä ja tervetuloa seuraamaan uutta video, tämä pikainen video. Mä tuossa eilen rupesin miettimään, että pitäisikö mä antaa YouTube-striimaamiselle uusi mahdollisuus. Jotkut varmaan miettivät, että taasko me olemme tässä pisteessä, että taas sinä olet silleen, että hei, striimaankin nytten Twitchiin, enkä YouTubeen, nyt vaan mennään taas silleen, että hei, nyt striimataankin YouTubeen, mutta mä ajattelin nyt testata, että minkälaista on striimata YouTubeen, koska mä oon silloin testannut, kun mä pääs tai PlayStationin omalla striimaussoftalla, niin sillä striimasin. Niin nyt kun mulla on taas läppäri ja kaikki tämmöiset, niin mulla on mahdollisuuksia niin enemmän käyttää noita YouTube-striimaisen ominaisuuksia myös enemmän. Niin ajattelin, että ainakin testata, minkälainen on striimata YouTubeen. Ja jos se menee hyvin se, ja mä oon tyytyväinen, niin saatan jopa tehdä sitten silleen, että mä tuun striimaamaan sitten ehkä jatkossa enemmän YouTubeen kuin Twitchiin. Mä en oo silleen, että mä lopetan kokonaan Twitchiin striimaisen, vaan mä pidän se silleen niin kuin backupina ainakin jommankumman silleen. Että mulla tällä hetkellä tuntuu siltä, että mä mieluusti ehkä haluan kokkella YouTubeen striimata, koska Twitch on ollut vähän. No, jos olette seurannut niin Twitchiä ja tämmöistä, niin ehkä saatat tietää, mistä niin kuin, on kyse niin kuin näistä. Niin mä en sen enempää selittää tästä, koska mä en jaksa selittää niin Twitchistä sen enempää. Tosiaan, niin testataan tuossa ehkä lauantai-iltana tai sitten viimeistään sunnuntaina jossain vaiheessa sitten, niin testaan YouTubeen striimaamaan. Mä tein tosiaan semmoinen uuden YouTube-kanavan, johon tulee noita live-striimejä. Ihan erillisen striimikanavan tein, että jos sinä käy silleen, että mä alan nyt aktiivisesti striimaan YouTubeen, niin sitten mä tuun sille kanavalle striimaan kaikki nuo striimit. Ja sitten jos mä onkin sillä, että mä haluan jatkaa sittenkin aktiivisemmin Twitchin puolella, niin sitten mä vaan pidän sen live-kanavan jonain niin sanottuna arkistona, että mä sinne heitän kaikki nuo striimitallenteet, mitä vaikka jos mä Twitchissä striimaan, jos tulee jotain, niin sitten mä vaan laitan sen koko tallenteen sinne YouTube-kanavalle, mutta toivotaan, että niin kuin onnistuu tämä YouTubeen striimaaminen silleen, niin käykää ihmeessä tilaamassa, löytyy tuolta alalta linkki, nimi on tosiaan Pikkutaskun live, kuinka omaperäinen nimi, koska mun Twitch-käyttä oli Pikkutasku, niin mä laitoin sitten nyt tein tämän YouTube-kanavan Pikkutaskun live, niin sinne sitten niin kuin live-striimejä ja tämmöistä, ja tässä on joku tämmönen härpä. Mutta toivon että yllättyisin positiivisesti niin kuin sitten tuosta YouTubeen striimaisesta, koska mä oon niin monta kertaa yrittänyt striimata YouTubea. Siinä ei ole ollut vaan sitä fiilistä, mitä on ollut Twitchissä, mutta kun tällä hetkellä vähän rasittaa tuo niin kuin itse Twitchi, niin mä toivon, että nyt, niin kuin, nyt jos koska, niin onnistuu sitä YouTubeen striimaaminen. Mä toivon sitä. Ja joo. Mutta eikä mulla tässä sen kummempia. Käykää tuolta. Se kanava löytyy tuolta alalta linkistä, että sitä ei voi ilmeisesti löytää, jos sä vaan kirjoitat sinne hakkuun sen kanavan nimeen, koska sinne ei ole tehty mitään sisältöä vielä, niin se löytää parhaiten vaan käymällä tuolla kuvauksesta se suoraan sitä linkkiin. No, tiedätpähän sitten, että voit tulla sitten striimiin katsomaan ja sanomaan sitten, miten toimii, niin autatte siinä samalla myös meikäläistä sitten. Katsotaan, miten toimii, mutta joo. Kiitoksia, kun katsoit videon, ja näkyllään sitten ehkä siinä tulevassa testistriimissä ja tämmöistä, ja katsotaan millaista on sitten YouTube-striimata sitten näin uusilla vermeillä. Yes, se on moro.